Tästä saavutaan tähän ison mäen kärkeen. Maasto näyttää ennen mäkeä täältä. On kauheasti näkyväisyyttä. Sitten me lähestään sitä mäen kärkeen. Vilkastaan taas karttaa. Tässä kohtaa jo aletaan huomaamaan, vaikkei kuvasta niin näykään, mutta näkyväisyys rajoittuu. Aika laakea muoto. Toi puoliavoimen reuna on havaittavissa. Tässä kohtaa mun mielestä näkyy jo selvästi, että ei näy paljon mihinkään. Tässä kohtaa pitäisi tosi tarkasti katsoa suunta. Mihin suuntaan tästä lähtee menemään, ettei lähde tonne, mihin on helppo juosta. Ottaa ne viimeisetkin sekunnit pois. Tästä katsoo hyvän suunnan. Ja lähtee menee. Vaikka vähän näkyväisyys onkin esteenä, niin kun on hyvä suunta, niin tässä vaiheessa näkee rasti mäen tuolla keskellä. Sitten ei muuta kuin juosta sinne. Tässä vaiheessa sitten ruveta näkee jo sen mäen. Voi ruveta katsoa seuraavaa väliä. Joo, ei muuta kuin ihan suoraan. Täällä keskellä päällä. Lippu enää vielä. Leimaus. Viipi. Ja melkein samoja jälkiä tän määrän päästä. Tuolla näkee jo sen mäen sitten mitä kohti mennä.